Tämä on Hot Wheels Ultimate Garage. Ohita ensin nälkäinen dino. Tilaa yli 100 autolle. Valmistaudu kisaamaan. Pääsit karkuun, mutta dino söi ystäväsi ja kakkasi hänet ulos. Ultimate Garage sisältää 2 autoa. Muut autot myydään erikseen. Aikuisen koottava. 8 supersiistiä Hot Wheels autoa ja paljon muuta nyt uudessa Hot Wheels adventtikalenterissa.